esimerkiksi mä saan kyllä olla hirveän tyytyväinen, että Pertti on löytänyt semmoisen asian mun höpinöistä, sen naisen logiikan, että eihän sitä nyt tietenkään olisi kuka tahansa niin kuin tajunnut, että totta kai se tarvittiin siihen, että Pertti aina jatkoi sitä juttua, mutta se kaikki sai niin kuin oikeastaan alkunsa auton tasauspyörästöstä ja se oli sitten se eka juttukin, että kun me ihan oikeasti siitä väiteltiin, että miten se niin kuin toimii. Ja Pertti ja mun isä oli sitten niin kuin samaa mieltä ja mä olin yksin eri mieltä, mutta mä osasin sitten niin kuin selittää ja havainnollistaa, että miten se niin kuin menee. Ja sitten ne molemmat vähän katseli toisiaan, että no voisi se tietenkin noinkin, mutta et kun se on kuitenkin nyt autosta ja että siinä on tietty mekanismi, miten toimii, niin mutta tavallaan oltiin kaikki oikeassa oma karu tavallamme. Että, niin siitä se sitten lähti, että se tavallaan semmoinen Pertti keksi, että se on näköjään semmoista loogista ajattelua ja sen piikkiin voi laittaa aika paljon asioita. Muistakaa. Me istuttiin mainostelevision kahvilassa ja Pertti ja Vesku ja Simo tuli mun luokse ja sanoi, että nyt me ruvetaan tekemään tämmöistä kuin naisen logiikka. Ja Pertti antoi mulle sitten tekstin, että lue. Ja mä luin siinä sen tekstin ja vilpittömästi kysyin Pertiltä ja Veskulta ja Simolta, että, niin, että mitä hauskaa tässä on. Mä en todellakaan nähnyt siinä mitään hauskaa, mutta se asia oli niin, jolloin räjähti nauru, että just toi, tossa se on. No, se siitä. Jokainen varmaan ymmärtää, mitä mä tarkoitan tällä. Mutta Pertti oli siitä jännä, että kun se kirjoitti sitä naisen logiikkaa, mulla oli pitkät monologit, missä mä selostan kaiken maailman asioita ja sitten sanoo sinne väliin, että tai niinpä niin just. Ja Pertti oli taitava siinä, että jos se unohti sanoa sen niinpä just tai tämän naurahduksen väliin, niin kuinka ollakaan, se oli jotenkin minun syyni. Minusta sinä, tulikohan se ja-sana siellä oikein tai joku muu sana, että Pertti oli kyllä taitava tekemään sen, että hänessä ei ole syytä, vaan kyllä se on sitten ihan jossain muualla. Ja ensiksi mua suoraan sanoen suututti se, mutta sitten ei muuta kuin enää nauratti vaan loppuksi, että taas se otti noin pasaset tuossa ohi mennessä, että syy oli hänen, mutta kuinka ollakaan se siirtyi minulle. Harvempi taitaa tietää, miten Spede tuli radioon töihin silloin 60-luvun alussa. Minä tiedän siitä asiasta niin paljon, että Spede pyrki vapaana olevaan viihdetoimittajan paikkaan ja lähetti Kuopiosta ison mapin opiskeluaikanaan tehtyjä sketsejä ja anomuksen perään, että haen tätä paikkaa ja tässä on näytteitä hänen tähänastisesta työskentelystä ja kuitenkaan hän ei saanut sitä paikkaa, mutta meni vuosi, kunnes Niilo Tarvojärvi sitten jäi Yleisradiosta pois ja hänen paikkansa tuli vapaaksi ja hän lähetti sinne anomuksen Yleisradion, että haen kyseistä vapaana olevaa paikkaa, mappini on jo siellä ja sillä hän sai tämän työpaikan. Meillä oli hyvin helppo Speden kanssa esimerkiksi istuskella. Me käytiin Lapissa aika paljon kirjoittelemassa leffakässärille kimpassa. Meidän huumorit osu niin yksin, että Speden hulluus ja mun hulluus kohtas. Mutta välillä täytyy sanoa, että Pertti oli jostakin käsikirjoituksista ja repliikeistä hyvin mustasukkainen. Että mulla oli tapa vähän improvisoida ja muutella repliikkejä, niin mä huomaan, että kameran takana kulkee Pasanen, joka koko ajan puhuu sitä oikeita repliikkejä, niin kuin se sanan mukaan sitten meni. Ja se oli asia, josta piti kyllä Pertille huomauttaa, koska se, että siellä takana kulki niin sanottu tuottaja kaiken aikaa, niin se tuntunut hyvältä, että välillä se oli niin kuin, joo, nyt menee hyvin, että ei mene sinne päinkään, että se kyllä vei sen luomisen riemun pois, mutta siitä sovittiin. Sitten Pertillä oli sellainen vika, että mä sanoin
sanoin Pertille siitä, että toi pahinta amatööriväisyyttä, jolloin se häipyi kyllä hyvin nopeasti. Jos Pertti oli kirjoittanut repliikin, pitkän repliikin, ja minä puhuin yleensä, hän kirjoitti kuitenkin mulle niitä pitkiä repliikkejä, minä puhuin sitä, niin Pertin suu kävi koko ajan sen repliikin tahdissa. Ja mä sanoin, että teet, se on ihan mahdotonta näytellä, että jos avaat suutas koko ajan sen mukaan, mitä mun pitää puhua, että se on pahinta amatööriväisyyttä. Ja Pertti ensin vähän loukkaantui, mutta sitten kysyi multa, että onko, no se on. Ja sen jälkeen suun liikuttelu loppui. Pertti, viime vuosina katsojatkin voi aika helposti todeta, että kyseessä on melkoinen teräsmies. Ja tyypillistä Pertillehän oli se, että hän ei koskaan sairastanut eikä ollut mitään vikoja. Flunssa, jos kesti tunnin, niin se oli jo kamalan pitkä aika. Eikä suostunut ikinä hoitamaan mitään. Ja silloin kun me aloiteltiin näitä yhteistöitä ihan ensimmäistä leffaa tehdessä, Millipilleriä, niin Pertin, muistaakseni vasen olkapää oli mennyt siihen kuntoon, että se tipahti aina silloin tällöin sijoiltaan, ja sehän oli, se roikku sitten tossa ja sattui aika lailla. Ja tuolla me oltiin Hyvinkään tai Riihimäen uimalassa kuvaamassa, ja Pertillä oli tämmöinen kumipuku päällä, niin se muun muassa silloin tipahti päältä, ja se oli aika rankka, kun kumipuku vetää kättä tonne noin. No, se siinä vuosien myötä, niin se meni jopa semmoiseen kuntoon, että kun aina kun se tipahti paikaltaan, niin se Pertti pystyi itse sen lyömään takaisin paikalle, mutta melkoista kipuaa se tuotti. Ja sitten kerran oli messuhallissa, pikkumessuhallissa oli suora yleisötilaisuus, nauhoitus, missä nauhoitettiin Spede-showta, ja kesken yhden sketsin, niin Spedeltä putosi toi käsi taas sijoiltaan, ja yleisö luuli, että se kuuluu asiaan, kun se alkoi voivotella siinä, ja kansa nauroi hirveästi ja taputti. Paitanen menee hikivaluvaan ja käsi roikkuu tuolla. Simo talutti sen takahuoneeseen sitten ja panttiin paikoilleen. Se alkoi mennä niin kiusalliseksi, että me Virtasiukan kanssa ajateltiin, että nyt tämä täytyy saada hoidettua pois. Ja kun Pasan ei millään suostunut, ei minkäännäköisiin operaatioihin sen olkapään suhteen, niin me tilattiin lääkäri, leikkaaja valmiiksi. Tosin Pertin vaimon Pidon avustuksella varattiin kaikki ajat. Ja sitten siihen aikaan me tehtiin kahtakin ohjelmaa, toinen oli tunniohjelma, toinen puolen tunnin ohjelma. Niin yksi puolen tunnin ohjelma Jukan kanssa kirjoitettiin niin, että Pertti ei ollut mukana yhdessäkään sketsissä salaa Pertiltä. Ja kun nauhoituspäivät lähestyi, niin kerrottiin sille, että sä et tuu nauhoituksi, vaan sä meet leikkaukseen. Siitähän nousi hirveä meteli, mutta kyllä se sitten suostui menemään loppujen lopuksi ja olkapää tuli kuntoon. Tässä on niin kuin merkittävää se, että se Spedevisio on ilmeisesti ainoa Pertin ohjelma, missä se ei itse ollut millään lailla mukana.